Uusi kausi, uudet kujet, sama luokka. Milläs fiiliksillä sitten startataan tänä vuonna tunturi? Ihan hyvillä fiiliksillä, että reitti on hieno ja tiet on hyvässä kunnossa. Niin viime vuosi päättyi ulosajoon ja koitetaan nyt hiukan käyttää enemmän järkeä ja se suurin into pois, niin eikä siitä ihan hyvä tule. Eli tulostavoitteet on asetettu kuitenkin taas sinne 3 nippuun? Joo, ilman muuta, että kyllä se viime kausi oli sen verran hyvä loppukaudesta se kyyti on, että eihän tässä mitään muuta tavoitteita voi olla kuin sinne 3 nippuun ja ihan kärjen tuntumaan. Miltäs toi reitti vaikutti nuotituksen aikana? Kyllähän se on niin kuin ihan loistavassa kunnossa, että viime vuoteenkin nähden niin paljon paremmassa kunnossa ne kaikki pikkutieosuudet, että erittäin nopeassa kunnossa, että saa kyllä laskea menemään. Ei muuta kuin tuuria kisaa ja lauantaina katsellaan sitten, että kuinka korkealle se meno riittää. Jes, kiitoksia.